Okei, tässä mä oon nyt sitten kuvaamassa tätä videota. Otetaan ensimmäiseksi ihan se, että mulla on kaikki hyvin ja mä oon iloinen. Ja tällä hetkellä mä oon ehkä vähän liiankin iloinen tälle aiheelle, koska on nyt tämmönen tosi deep ja mulle ehkä kaikista vaikein aihe puhua, koska mä oon niinku joka kerta alkanut itkeä, kun mä oon puhunut tästä aiheesta. Ja mä en oo ihan varma, miten mä teen tätä videota. Mä tiedän vaan sen, että mä haluan puhua näistä. Niin mistä puhutaan? Anteeksi, unohdin selittää. Jos pitäisi jotain aiheita, niin mikä tekee ihmisen tyhmäksi? Mikä on tyhmä? Lukivaikeus, kiusaamistausta, liika-ajattelu ja huono itsetunto, herkkä vai erityisherkkä ja onko erityisherkkyyttä edes olemassa. Tää on oikeastaan vaan mun pölpöttelyä siitä, mitä mä ajattelen. Ja mä kysyin Instassa myös semmosia helpottavia kysymyksiä mulle, että mä pysyn vähän aiheessa, joita mä käyn tässä kanssa läpi. Ja siis kaikki lähti tästä yhdestä kommentista, minkä mä sain, mikä oli mun mielestä ihan superhyvä ja hauska kommentti. Ja mä niin kuin nauroin, kun mä luin tän. En tiedä, miten kysyä tätä ilman, että kuulostaa töykeältä, mutta ootko oikeesti noin hölmö ja söpö? Vai vedätkö videolla jotain roolia? Mä sain tämän kysymyksen Snappiin, kun mä pidän Snapissa aina niin kuin viikoittain semmosia kyselytuokioita jolon kautta, että saa anonyyminä kysyä kysymyksiä. Se on ollut ihan superkivaa. Hyviä kysymyksiä tulee ja niihin on niin kiinnostavaa vastata. Ja mä oon huomannut, että en mä oikeastaan ole hirveästi tämmöisiin kysymyksiin vastannut videolla. Mä en oo koskaan tehnyt semmoista videoa. Ja jos mä oon tehnyt Q&A-videon, niin niihin ei ole tullut tämmöisiä kysymyksiä. Mä tosiaan siis vastasin, että hauska kysymys, kumpa se olisikin näyteltyä. Siis kumpa se olisikin näyteltyä. On ihan sikarankkaa olla niin hölmö ja on usein vajonnut peiton alle vaan kierimään itsesäälissä tämän takia. Mä oon jo unohtanut, mitä mä vastasin ja nyt mä luin tänne. Mä en koe olevani tyhmä, oon vaan tosi huono selittämään asioita, sössötän ja unohtelen paljon kaikkea. Mut kai jos jotain hyvää siinä on, niin Luka pitää sitä söpönä ja saa kivoja paijauksia. Liittykää ihmeessä näihin hienoihin kysymyssessioihin Snapissa. Namikoala-kawaii jippi, mä en saa tota nimeä vaihdettua. Semmonen lause, mikä mulla on tosi usein päässä, on just se, että on tosi rankkaa olla tyhmä. Tänään mä aamulla mietin ihan hirveästi ja analysoin kaikkea. Just tämmöstä liika-ajattelua ja mä vedän naurettavankin pitkälle joskus. Mutta mun mielestä se ei ole huono juttu, koska mun mielestä siitä mulle tulee tosi fiksu olo, että mä osaan edes ajatella ne niin pitkälle. Ja mä osaan analysoida tilanteita ja tunteita niin pitkälle. Se on oikeastaan yksi ainoista asioista, mitkä on mun mielestä semmosia, missä mulle tulee tosi fiksu olo. Apua. Tästä se lähtee. Koska mä oon huomannut, että ihan kaikki ihmiset ei ajattele niin pitkälle tai edes halua ajatella niitä. Mä oon tosiaan aamulla tehnyt tämmöiset pitkät tekstit tänne mun ajatuksia, koska mä tiesin, että mulla menee tommoset isot ajatusryöpyt, jos niitä semmosiksi sanois, niin ne menee tosi nopeasti ohi. Ja mun olisi pitänyt ehkä kuvata se video just silloin, kun mä ajattelin niitä koko ajan ja sit mä olisin tässä Mutta mä yritän nyt parhaani vähän päästä takaisin siihen fiilikseen, mikä mulla oli aamulla. Mä oon kirjoittanut, että mä en pidä roolia videolla, vaan mä oon oma itteni. Mutta mulla on kuitenkin tunne, että mua usein pidetään normaalia tyhmempänä. Ja se onkin se, miksi mulle tuli nuo ajatukset. Mulla ei ole itselläni semmonen olo, että mä oisin niinku tyhmä. Mutta mä teen paljon semmosia tyhmiä asioita. Enkä mä häpeile sitä tai piilottele sitä niin kuin toiset. Esimerkki, mikä tulee mieleen, niin on vaikka koulussa. Sun kaverit puhuu jostain ja sä et tiedä jotain sanaa, mikä on niille ihan perusasia, mutta sä et tiedä, mitä se tarkoittaa. Tää on nyt vähän niinku flashback, mitä mulle on käynyt joskus. Sitten mä ihan suoraan kysyn, että mikä toi on, en mä tiedä. Niin sitten joutuu selittämään vähän silleen, etkö sä tiedä. Mut sitten sen jälkeen mä tiesin. Mulle tuli semmonen tarve, että okei, mun pitäisi varmaan tietää, että tää kertokaa mulle, niin mäkin tiedän. Toinen asia olisi sitten, joku toinen voisi tehdä niin, että se ottaa sen muistiin ja käy googlaamassa salaa sen siinä joko
just hetki niinku kännykällä tälleen, tai sitten myöhemmin sinä päivänä. Mutta mä oon aina kysynyt tolleen suoraan. Siitä saa kai sit semmosen kuvan, että mä en tiedä jotain perusasioita. Kyllä mulla on joskus ihan semmosia random, tosi outoikin juttuja, mitä mä vaan oon jotenkin unohtanut siinä hetkessä, tai sitten mä en oikeasti ole vaan tiennyt sitä, minkäs mä sille voin. Ja mä haluan tietää sen, joten siksi mä kysyn. Ja viime aikoina mä oon paljon vitsaillut myös mun tubessa ja somessa. Varsinkin nyt kun Luka on kokannut, niin sitä, että mä en osaa kokata. Niin jonkun mielestä se voi olla ehkä tyhmää, että ei osaa vaikka siivota, tai ei osaa kokata, tai ei osaa uida, tai ei osaa lukea. Niin nämä ihmiset ei mun mielestä ole tyhmiä, vaan ne vaan ei osaa lukea, ne ei vaan osaa uida, ne vaan ei osaa siivota tai kokata. Wow, jos ne kaikki samaan aikaan. Yläkerrassa joku alkoi just imuroimaan. Usein kun mä ehdotan jotain tai sanon jotain, niin se enemmänkin niin tarkistetaan, että onkohan se nyt oikein. Ja jos mulla on joku mielipide, niin tosi usein ajatellaan, että se mielipide on ehkä vähän huono. Tai että mulla ei edes ole mielipidettä. Ja ei, mä en tiedä miksi. Mut siis mä vaan huomaan, että tämmöisiä asioita tapahtuu mulle tosi paljon. Että tosi moni ihminen tekee niitä huomaamattaan mulle. Ja mulla on tullut vähän semmonen kirottu olo siitä, että miksi mä oon se, jonka mielipide pitää tarkistaa netistä. Tai miksi ette usko mua. Mua ei oteta tosissaan, koska mä oon hölmö, vähän hupsu, semmonen. Tiedätte, mä. Mulle tulee kirjoitusvirheitä ja muita virheitä. Mä oon ihminen, ihmiset tekee virheitä. Mutta niinku, miksi se sattuu olemaan just mä? Sitten mä oon miettinyt, että pitäisikö mun mennä jollekin puheterapeutille tai johonkin puhekurssille, että mä oppisin puhumaan paremmin. Mä haluaisin pitää niinku jossain niinku lavoilla jotain motivaatiopuheita. Se olisi niin siistiä, koska mulla täällä päässä on ihan hirveästi ajatuksia, jotka on mun mielestä tosi hyviä, jota mä en saa täältä päästä tuotua kunnolla niin kuin tekstiksi tai puheeksi. Mä uskon, että tämmönen katkonainen puhe tulee siitä, kun mä oon harjoitellut videoille puhumista. Se oli mulle aivan järkyttävän vaikeaa, mutta mulla oli niin iso intohimo tehdä videoita, ja mä halusin tehdä niitä, niin mä harjoittelin niin paljon, että mä oon nyt tässä pisteessä. Mutta siis mulle se on ollut ihan hirveän hankalaa. Niin mä veikkaan, että mä oon sitten niin kuin opetellut siihen, että mä voin sanoa kaikki lauseet uudestaan tai... En tiedä miten tän kysyä ilman, että... En tiedä miten kysyä tätä ilman, että kuulostaa töykeältä. Miettiä niitä lauseita mun päässä ennen kuin mä sanon ne. Vähän niinku kirjoittaessakin. Luka on, niin kuin tiedätte, hyvin fiksu poika. Ja kirjaviisas. Ja se osaa puhua tosi hyvin. Mä ihailen tosi paljon sitä, miten se puhuu. Ja osaa niinku kuulostaa niin vakuuttavalta. Mä ihailen ihan hirveästi ihmisiä, jotka osaa kuulostaa niin vakuuttavalta. Mutta mä en ole ikinä ollut semmonen... Mä puhun tälleen tosi usein yleensä silleen kahden kesken jonkunkaan. Siitä tulee semmonen aito keskustelu silleen, että pääsee sinne mun mieleen. Ja se on just tämmöstä katkunaista. Että mä pidän hirveän pitkiä välejä silleen, miten mä sanoisin tän niin kun sanoilla. Mä osaan paljon paremmin tuoda itteeni esille kirjoittamalla. Mä oon ottanut kännykän muistiinpanon ja kirjoittanut siihen kaikkia mun ajatuksia. Se selkeyttää hirveästi ajatuksia. Ja koska mulla on ajatuksia ihan hirveästi, varsinkin esimerkkinä, jos mä mietin jotain asiaa, joka on mulle vaikeeta, vaikka matikka, niin matikan tunteen jälkeen mua sattuu päähän ihan hirveästi. Lukan mielestä tää on ihan supersöpö, että jos mä oon tehnyt jotain, tutkinut jotain aihetta ja sitten mä valitan silleen, että nyt sattuu päähän. Sitten se on silleen, sattuuko päähän kun mietit niin paljon. Mä oon silleen, no kun joo, sattuu miettiä. Oi ei. Mutta joo. Tämmöisiä samanlaisuuksia on sit niinku herkillä, semmosia herkän piirteitä olla tälleen näin niinku huomata kaikki hajut ja valot ja äänet ja ihmisten niinku elekieltä ehkä
ja niiden äänensävyt huomaan heti ja tämmösiä. Ja mä oon lukenut paljon niin kuin yliherkkyydestä ja herkkyydestä, että onko semmonen asia edes olemassa kuin yliherkkyys tai erityisherkkä. Mä kuvittelen sen silleen, että täällä on herkkä ja täällä on, mikä nyt herkän vastakohta onkaan, niin se on nyt, että kaikilla ihmisillä se on jostain tästä väliltä ja se muuttuu koko ajan, että onko sä enemmän täällä päässä vai täällä päässä. Ja tosi moni ajattelee, että herkkä olisi huono asia, mikä ei ole mun mielestä sitä huono asia. Mulla menee kaikki niin tunteella ja mä ajattelen kaiken tunteella ja tunteilla silleen, mä tunnen kaiken ja kaikkien muidenkin tunteet. Tai mä yritän oikein tuntea niitä. Tai siis en mä sitä tarkoituksella tee silleen, nytpäs minä yritän tuntea sinun tuntemuksia, vaan se vaan tapahtuu. Jotkut ei testa ollenkaan, niin niitä on tosi vaikea ajatella, että jotkut tekis. Tai edes, että mitä ne tekee, kun ne ei ole ikinä silleen itse tehnyt. Että ne edes tietäisi, mitä se tarkoittaa. Ja siinä on hyvät puolet, että tuntee silleen kaiken niin vahvasti. Ja huomaa kaiken. Ja siinä on myös huonoja puolia. Esimerkiksi mä oon tosi hyvä uusien ihmisten kanssa. Esimerkiksi, jos ootte käynyt mun meet and greeteissä, niin mä oon mun mielestä niinku parhaimpia tyyppejä, joiden meet and greetiin voisi tulla. Koska mä pyhitän sen niin pienen hetken niin täysillä just suhun, joka siinä oot. Ja mä oon niin aidosti siinä läsnä, koska mä tiedän, että sä oot jonottanut siinä ihan hirveän pitkään. Sen takia, että sä voit vaan saada jonkun halin. Ja mä tiedän, koska mulla on ollut tämmösiäkin meet and greettejä, missä on ollut monta tubettajaa mun kanssa, että jotkut ei mieti tätä niin vakavasti. Mä en nyt mainitse mitään nimiä, mutta mä oon kauhistellut ihan kuinka niin kun he melkein ignoravat ne fanit, jotka tulee sieltä ja keskustelevat ehkä keskenään. Ja jos vaikka on semmonen nimikirjoitustilaisuus, niin he vähän kirjoittaa niitä nimmareita tässä ja juttelee jollekin tässä. Ja sitten on se, joo, tossa, ole hyvä siinä sulle. Tai jotain tommosta. Tai sitten mä oon nähnyt ihan, että on ihan selkäpäin ja sitten kun otetaan kuvaa, niin kääntyy ja sitten menee takas selkäpäin. Ihan hirveää. Miksi sä edes oot sitten siinä tilaisuudessa, jos sä teet noin? Se on sitten eri asia, jos sä oot tosi ujo ja hiljainen. Se on ihan eri asia, mutta siis herranjestas, ne on tullut katsomaan sua sinne. Niin arvosta sitä. Mä arvostan sitä niin hirveästi, että se on ihan super ihanaa nähdä teitä. Ja mä uskallan sanoa, että mä oon yksi siis herkkänä. Mä pystyn tuntemaan tosi paljon tunteita justiinsa siinä, vaikka se menee niin liukuhihna menoa vaikka Tubekonissa. Mut mä tunnen jokaisen ja sen jännityksen ja sen innostuksen ja semmosen. Mut se on mun mielestä tosi kiva, että mä osaan olla uusien ihmisten kanssa sen takia tosi hyvin. Ja mä osaan lukea ihmisiä ja siitä on mulle tosi paljon ollut hyötyä. Mulla on ollut pitkään semmonen tunne, että mä tarvin jonkun kirjoittamaan ja vakuuttamaan jotkut jutut mun puolesta, koska mä en osaa olla vakuuttava. Mun perhe on ollut aina hirveän ylpeä musta, eikä ne ole kyllä ikinä ajatellut, että mä olisin mitenkään tyhmä. Päinvastoin mun äiti ihan tuntuu, että se jumaloi sitä, kuinka viisas lapsi mä oon. Mutta justiinsa tossa viime viikolla äiti lähetti mulle jonkun mun vanhan paperin, missä mä olin kirjoittanut lapsenkäyttöoppaan. Ja mä olin kirjoittanut sen jotain, mä tiedän, 9-8-vuotiaana. Tosiaan en tiedä yhtään. Mutta mä olin kirjoittanut sen ihan sairaan hyvin. Ja se mitä mä siinä puhuin, niin mä voisin sanoa ne tällä hetkellä ihan hyvin uudestaan. Ja mä olin ihan hämmästynyt, koska en mä ollut ajatellut tollaista. Ja siinä kohtaa äiti vähän vakuutti mut siitä, että kato kuinka fiksu sä oot ollut. Mä oon aina ollut huono koulussa. Ja nyt mä näytän jo videolta. Mutta siis mä oon aina ollut huono koulussa. Ja mä oon saanut aika huonoja arvosanoja, varsinkin kielissä ja matikassa.
Mä silti menin lukioon, ei ollut ehkä paras idea, mutta pääsin sen läpi, koska mä halusin. Ja mä pakotin itteni siitä vähän niin kuin läpi. Mutta se vei multa paljon enemmän niin kuin voimia päästä siitä läpi, koska tosiaan mulle on todettu keskivaikea lukivaikeus. Ja sen lukunopeus on mulla kaikista hitain. Perspektiiviä siihen, että äidinkielen YO-kirjoituksissa mä muistaakseni katoin kelloa ihan silleen, että no niin, nyt katsotaan kuinka kauan mulla kestää, että mä luen nämä tehtävät ja sen tekstin, mistä se tehtävä pitäisi tehdä. Niin mulla kesti ne 2 ensimmäistä tuntia, että mä vaan luin sen paperin läpi. No, en mä muista, että skippailinko mä jotain asioita vai en, mutta kauan siinä kesti. Lukivaikeus on oikea asia ja mulle on tehty semmosia lukivaikeustestejä ihan ala-asteelta asti. Mä muistan, kun peruskoulu loppui, niin mut ehdotettiin, että hankisi se lukivaikeuspaperit niin kuin yläasteella. Ja sitten yläasteella, kun mä menin tähän, ja se, jonka piti niin kuin tehdä mulle se semmonen lukivaikeustesti, ja muistaakseni tehtiin, tai ei edes tehty. Tehtiinkö ei? Koska se sanoi mulle, että jos sulla on lukivaikeus, niin sit meillä kaikilla on lukivaikeus. Niin kun se ei yhtään uskonut sitä, että mulla olisi lukivaikeus. Mutta siis mä huomaan vaan sen, että se ei tiedä, miltä se tuntuu. Niin sit sen on tosi vaikea pistää itsensä semmoiseen asemaan kuin lukivaikeus, jos sulla ei ikinä ollut sitä. Niin et sä tiedä, miltä se tuntuu. Jos sulle on kaikki ollut tosi helppoa ja sä opit helposti, ja sä oot se tyyppi, joka vaan on silleen, että no mulla meni koe hyvin, kun mä kuuntelin tunnilla. Niin semmonen voi joskus ajatella, jos sillä ei ole vaikka ollut kavereita, joilla olisi lukivaikeutta tai että ne olisi hitaampia oppimaan. Niin se voi ajatella, että ne, jotka ei pärjää, niin ne ei oikeasti kuuntele tunnilla. Tai että ne niin kuin ei yritä. Mutta sekin on semmonen, että se ei ole ihan kaikessa, että niin kuin esimerkiksi mä opin tosi helposti niitä juttuja, joista mä tykkään, esimerkiksi videoeditointi. Videot, se on aina ollut mulle intohimo. Ja siis mähän aloitin videoiden tekemistä, kuulostaa ihan hirveältä, mutta siis päiväkodissa mä sain äitin kameran ja mä vaan kuvailin sillä ja poistin ne siitä kamerasta sen jälkeen, koska mä en tajunnut, että niitä voi siirtää koneelle, no mutta siitä se lähti. Tässä mä vaan teen sitä työkseni. Mä todella rakastan tätä. Ja se on, niin kuin jos tiedät, miltä intohimo tuntuu siitä, kun sä niin tykkäät tehdä jotain asiaa ja sä niin kuin tunnet sen niin kuin semmoisen palavan halun tehdä sitä. Ja sun mielessä liikkuu koko ajan, miten sä voit kehittää itseäsi koko ajan eteenpäin ja mitä sä teet seuraavaksi. Mutta en mä oo sitä silleen kovin ihmeellisesti miettinyt, mä oon vaan tehnyt, koska siis mitä sitä tekee, jos siitä tykkää. Joskus mä niinku vähän unohan sen, että kaikki mitä mä tiedän tai kaikki minkä mä tunnen tällä hetkellä, niin kaikki muut ei välttämättä just tiedä sitä. Kun jotenkin mä oon tottunut ehkä just sen tyhmyyden takia siihen, että jos mä tiedän jotain, niin todennäköisesti kaikki muutkin sen jo tietää ja mä vaan sain tietää sen kaikkien muiden jälkeen. Että jos mä tiedän jotain, niin mä oletan, että kaikki muutkin tietää sen. Siis tietyissä asioissa, mutta esimerkiksi mä voin tehdä jonkun Animal Crossing pelitutoriaalivideon. Mutta siinäkin mulle kyllä tuli semmoinen olo, että kyllä kaikki tietää tän, niin sen voi jättää mainitsematta, mutta teinpähän kuitenkin. Nyt kun mä oon yrittänyt pärjätä tämän erikoistilan kanssa, koska siis eletään tämän videon kuvaamisaikaan vuotta 2020, jonka jälkeen kaikki pelkää lukua 20. Koska nyt ei ole mitään tapahtumia ja tosi moni, oikeastaan kaikki mun yhteistyöt peruutettiin tai siirrettiin. Se tarkoitti mulle, että mun pitäisi elää tätä vuotta aika suurimmaksi osaksi mainostuloilla ja tupen tätä työnä, niin sitä ei ole tarkoitettu tehdä pelkillä mainostuloilla todellakaan. Enkä mä ollut varautunut siihen, koska en mä tiennyt, että tälleen käy. Mutta pärjätty on ihan hyvin. Mutta se on saanut mut ajattelemaan koko ajan vaan enemmän ja enemmän videoita. Ja sitä, että jos mä missaan yhden videon viikossa, kun mulla tulee aina 2 videoa viikossa, niin se on niinku iso miinus mun tuloissa. Ja siinä alkaa miettiä koko ajan syvemmin sitä, että miksi te katsotte näitä videoita, miksi mä teen näitä videoita ja niinku mitä mä tavoittelen näillä videoilla. Sitten mä katson tilastoja liikaa, se on yksi isoimmista virheistä, mitä voi tehdä, mutta kun tässä kohtaa ei oikein
tämmöisen erikoistilan aikaan, niin se vähän tuntuu pakolta katsoa niitä koko ajan. Mä oon alkanut vertailla paljon itteni muihin, mutta siis mähän on vertaillut kyllä aina. Mutta se on eri asia, jos sä vertailet silleen niin kuin hyvällä tavalla ja huonolla tavalla, tiedättekö? Jos siihen ei liity kateutta, vaan inspiraatiota, niin se on hyvä. Mä näin esimerkiksi Soikku aloitti vuonna 2012. Mä aloitin 2013. Ei hirveän iso ero. Tosi moni näistä tämmöisistä isoista tubettajista aloitti samaan aikaan kuin mä, mutta silti mulla on edennyt kaikki paljon hitaammin kuin muilla. Taas mä teen kaiken vähän hitaammin kuin muut. Mä teen koko ajan ihan hirveästi töitä tän eteen ja tää on ihan parasta, mitä mulla on ikinä tapahtunut. Ja siis jos yrität kuvailla intohimoa, sitä kuinka sä niin rakastat tehdä tätä, mutta sitten sä kuitenkin tiedät, että sä olisit voinut tässä ajassa tehdä enemmän. Ja sä katot muita, jotka on onnistunut nopeammin ja paremmin ja helpommin ehkä sun mielestä. Niin kuin tässä kohtaa mä muistan sen, kun me oltiin Tubeconissa ja ovet oli kiinni, siinä oli se iso jono, oltiin vielä Hartwall Arenalla. Siinä mä katoin, kun ovet avataan kohta, kävellään siinä. Ja tossa on Ronnie Back, jota mä en tiedä kuka se vielä on. Ja katonpa vähän vaan, että onpa pitkä tyyppi. Ja siinä me vierekkäin katsotaan, kun ne avataan ne ovet. Ja mä muistan sen, kun mä tapasin Tuuren ensimmäistä kertaa. Niin se tuli vaan silleen, moi, se oli eka kerta, kun se oli Tubeconissa. Mä katsoin, että miten on tyypillä noin paljon energiaa, vähänkö siisti. Mä oon aina halunnut olla tommonen. Mutta mä oon ehkä enemmän semmonen tosi rauhallinen. Mä en oikeastaan ikinä huomannut, että mä oon rauhallinen ennen kuin te sanoitte sen mulle, että okei, mä myönnän, mä oon rauhallinen. Mä pysyn tosi helposti tosi paikoillani ja mä voin olla siinä ikuisuuksia paikoillani. Ja sitten se vaan meni ja teki täysillä. Mä oon energinen, mutta mä en ole ehkä niin energinen kuin joku Tuure, joka pomppii ja hyppii vähän. Mä olin pistänyt sen varaan sen mun itsetunnon, että kukaan ei tykkää musta. Miten tyhmältä se kuulostaakin, mutta se auttoi. Ketään ei kiinnosta, jos mä teen nämä jutut. Mikään ei muutu. Mua kiusattaisiin yhä ja kukaan ei yhä tykkäisi musta. Mulla oli kans samaan aikaan se, että mä oon kaikille kiltti, vaikka ne ois mulle ilkeitä. Mä en yhtään miettinyt sitten siinä kohtaa, mitä muut ajattelee musta. Mut sit sen itsetunnon horjautti se, että musta alettiin tykkäämään. Miten tyhmältä toi kuulostaa. Mä oli kiusattu, mä olin niin tottunut siihen, että musta ei tykätä. Mä olin aina siellä silleen sivussa, koska mä valmiiksi jo menin sinne, joka on yksi isoimmista virheistä, jos sä oot epävarma. Sä itse huomaamattaskin vetäydyt sinne sivuun ja näin. Ei ne muut halua ystävystyä suhun, jos et sä vaan mene niitten luo ja näytä, kuinka kiva persoona sä oot. Mutta se on vaikeaa ja sitä on helpompi sanoa kuin tehdä. Mutta siis mun piti sanoa siitä mun itsetunnosta, että se sitten romahti sen myötä, kun ihmiset alkoi tykkäämään musta. Koska sit mua alkoikin kiinnostaa, että mitä muuta ajattelee musta. Koska mä halusin tietenkin, että ne ajattelee musta, että mä oon kiva tyyppi. Mulla ei ole nyt mikään parhain itsetunto, mutta se on mennyt jo vähän parempaan suuntaan. Se meni tosi paljon alamäkeen sitten. Mitä isommaksi mun kanava kasvoi, niin sitä alemmas mun itsetunto meni. Mikä näyttää, jos katsoo muita tubettajia, niin se menee ihan päinvastoin. Niin se tuntuu tosi oudolta. Mä ajattelen kaiken niin pitkälle, että se ei vaan mikään loukkaisi ketään. Ja se tapahtuu multa jo niin luonnostaan, että oikeasti se vaan tapahtuu. Mut siis mun mielipiteet on mun mielestä kuitenkin ihan hyviä mielipiteitä. Ja mulle on sanottu, että mulle ei ole mielipiteitä. Ja mä analysoin silloin, siinä kesti jotain puoli vuotta, kun mä tätä analysoin, että eikö mulla oikeasti ole mielipiteitä. Ja sitten mä huomasin, että ne on vaan niin neutraaleja mielipiteitä. Enkä mä oikeastaan puhunut niistä hirveästi, koska mä en hirveästi uskaltanut ottaa kantaa mihinkään. Ja tässä me ollaankin jo siinä, että kuinka iso vaikutusvalta ja vastuu vaikuttajilla on näistä tämmöisistä isoista asioista, minkä takia pitäisi olla jotain mieltä niistä. Mulla on mielipide näistä kaikesta, mutta se on vaan niin hirveän neutraali, mutta kun se on vaan totuus, okei. Ja sitten mä ajattelen, että mun pitäisi olla jotain fiksumpaa taas kuin mitä mä olen. Onpa rankkaa olla tyhmä, niin kuin on tämän videon otsikko.
Esimerkiksi mulle tuli semmonen sähköposti justiinsa, että mä olisin kertonut raha-asioista, mut pitäkää tyhmänä. Mut mä oon vaan ihminen, joka ei vielä osaa kunnolla raha-asioita. Ja Luka auttaa niissä paljon, mutta sit mun ajatukset menee takaisin siihen kommenttiin, mistä tää kaikki lähti, että pidänkö mä YouTubessa jotain niinku persoonaa yllä. Ja sit mä oon alkanut miettiä, että pidänkö mä sittenkin jotain persoonaa päällä täällä YouTubessa, koska mä en puhu tälleen ikinä. En oo ikinä puhunut tälleen. Koska just se, että mulla on semmonen fiilis, että mulla on odotuksia, mitä mun pitäisi tehdä nyt, kun mä haluan tehdä videoita. Mä haluan tosi paljon tehdä niitä. Niin mun pitäisi olla niinku semmonen, joka niinku tekisi kaiken asian oikein, että kukaan ei saa niistä väärinkäsityksiä. Et kuvittele, jos mä olisin ennen karanteenia justiinsa ollut silleen, no ei tää oo mikään juttu, että mä vaan en haluis ottaa kantaa, että mä vahingossa sanon jotain väärää. Ettei joku vahingossa ala ajattelemaan väärin. Mä vähän niinku koen itse olevani se tyyppi, joka katsoo muilta vaikuttajilta sitä justiinsa, että niin mitä? Niinku tekin katsotte joltain muulta. Niinku mä katson Mansikan niitä vaatekaappivideoita ja mietin, että miten tätä niinku, miten kannattais ostaa vaatteita ja pikamuotijutut. En mä vielä tiedä niistä tarpeeksi, että mä osaisin. Ja mulla ei ole vielä varaa siihen, että mä pystyisin. Ja mä oon oikeasti kerran yöllä vaan itkenyt ihan hirveästi siitä, kun mua ahdisti tää asia niin hirveästi, pikamuoti. Luka voi niinku todistaa tämän, koska se oli vieressä. Ja isoin osa, miten mä ilmaisen itseäni, on niinku vaatteiden avulla tehdä kivoja luukkeja. Se on ollut niinku mun kanavan yksi isoimpia aihealueita, oma tyyli. Niin se on tosi vaikea olla semmoisen muodin edustaja tämmöiseen pikamuotijuttuun liittyen. Kamerasta lappuakku, mutta kertoo vähän kuinka pitkä tästä videosta tulee. Mä olin kauppakeskuksessa ja siellä oli semmonen mummo, joka vastasi niinku vastaantulijana, sanoi, että mulla on tosi kivat vaatteet, että oi kumpa minä olisin nuorempi, niin minäkin olisin käyttänyt tommosia vaatteita. Mä vastasin sille mummolle silloin, että mikä estää sua pukemasta niitä nyt, ja se näytti ihan vaan semmoselle, niinku, ihan kun sä et tietäis. Minä olen vanha, enkä minä voi enää olla tyylikäs. Ei ole niin. Ei, mä en ikinä halua olla semmonen, joka tulee jonnekin, että oi, kumpa minä olisin tehnyt noin silloin, kun olin nuori. Ja kun mulla oli justiinsa siinä kohtaa muuttumassa mun tyyli vähän, ja mä muistaakseni puhuin kyllä, että mulla on semmonen kohta menossa, missä mä haluan kokeilla kaikkea uutta. Ja mä tiesin, että jos mä teen jotenkin vaatteisiin liittyviä videoita, niin niiden pitäisi jotenkin käsitellä jossakin kohtaa jotenkin sitä aihetta. Niin mä lakkasin vähän niinku käyttämästä mitään kivoja vaatteita yhdessä kohtaan. Ja varmaan huomasitte, koska mulla ainakin näkyi tilastoista, mitä mun ei pitäisi katsoa. Vuosi sitten, kun muutettiin Tampereelle, niin sit mä oon taas alkanut. Ja mä oon mun mielestä löytänyt tosi kivan tyylin, joka on vieläkin sellainen, että mä voin kokeilla kaikkea, mikä näyttää siistiltä mun mielestä. Ja se on niin kuin, jos videoiden tekeminen on mun intohimo, niin vaatteet on toinen mun intohimoista. Ja koska mä oon yhdistänyt ne vähän niinku tähän kanavaan, niin tää on niinku super intohimo tehdä videoita. Niin sitten mulla on ollut ihan superkivoja asuja mun mielestä viime aikoina. Ja siitä mulle tulee niin iso semmonen motivaatioboosti. Ja mä oon nyt vuoden sisään kasvattanut mun itsetuntoa tosi paljon, jonka huomaan myös siitä, että mä kuvaan tätä videota tällä hetkellä. Ja mä uskallan sanoa nämä asiat. Ja vieläkin on niitä aihealueita, mihin mä en ehkä osaa parhaiten vastata. Mutta mä pystyn puhumaan niistä tosi paljon. Mutta mä haluaisin puhua niistä joku kanssa, joka tietää niistä. Ja sit mä tuon siihen vähän niinku semmosia vastakohtakysymyksiä. Se on aina mun tapa ajatella kaikkea. Tässä kohtaa kun ajatellaan, että mä olen liian tyhmä puhumaan näistä asioista, ei. Vaan mä analysoin ne asiat ja mä kysyn niin paljon kysymyksiä, että mä en koe, että mä voin olla se, joka sanoo sen lopullisen vastauksen. Koska mun mielestä, tai mun mielipide, ettei oo oikeeta mielipidettä, vaan mä aina kerään kaikki mielipiteet ja on silleen, näin montaa eri mielipidettä tästä aiheesta on. Ja mä tuun semmoiseen lopputulemaan yleensä, että miten kannattaisi jotenkin toimia niin kuin silleen näiden kaikkien mielipiteiden semmonen kompromissi. Mun
mielestä toi on aivan super hienoa. Mut sit samaan aikaan mulle tulee taas vähän ehkä tyhmä olo siitä, että mä en osannut sit informoida vaan suoraan, vaan mä enemmänkin vaan keskustelen tosi mielenkiintoisesti. Mulla on kerran tehty semmonen testi, että mun piti sanoa jotkut 5 asiaa, mistä mä oon ylpeä itsestäni, mitä hienoja asioita mä oon tehnyt. Niin se oli ihan hirveän vaikeeta ja mä itkin, kun mä en halunnut sanoa niitä. Semmoista se on, kun on huono itsetunto. Ja mä ihan huomaan, että tarkoituksella mä menen tänne matalalle, koska, no miksi, että sille, joka mun kanssa on, että sillä olisi hyvä olla, koska mä haluan boostata sitä, että se pystyisi enemmän. Mä en osaa selittää sitä, mutta mä huomaan, että mä teen näin. Ja sekin on yksi semmosista piirteistä, mikä tekee ihmisestä tykättävän, on se, että se saa sut näyttää paremmalta tai silleen, tiedätkö, että se ei ole ihan täydellinen, niin sitten sä voit loistaa myös, eikä sulle tuu paha olo itsestäsi, että sä oot huonompi kuin se. Mä en ajattele tätä, kun mä teen tätä, eli mä en tee siis silleen tarkoituksella, että mä oon silleen, okei, nyt mä teen tälleen taktisen movin, vaan se vaan on minä itseäni boostamassa alaspäin. Tämä suomalainen kulttuuri varsinkin on just semmonen, että jos kehut ittees, niin sä oot ihan onks sulla pää pilvissä ja kannattais pitää jalat maassa. Ja mun iskä on semmonen, joka on aina ollut hirveän ylpeä musta siitä, että mulla on pysynyt jalat maassa silleen, että mä en oo kertaakaan näyttänyt mitään, että mulla menisi kusipäähän tämmöisestä. Mä itse asiassa enemmänkin on vaan häpeillyt sitä. Miksi? Koska mä en oikeasti sisäisesti koe sitä, että mä häpeisin tätä yhtään. Mutta heti kun mä näytän sitä jollekin ihmiselle, tai esimerkiksi kun me alettiin Lukan kanssa seurustelemaan, mä en halunnut, että se tietää, että mulla on tämmönen, heti kun me tavattais, mutta kyllä se sitten, se ties kyllä. Mutta onneksi sitä ei haitannut. Kun mä menen juttelemaan jollekin ihmiselle, niin mä en halua, että sille tulee semmonen, että sulla on noin paljon seuraajia. Miten sen selittäisi? Se on ihan okei olla silleen, wow, vähänkö siistiä, kuin että sä oot siinä silleen, niin kuin esimerkiksi monesti tälleen käy koneissa, kun mä siellä paljon juttelen ihmisille. Sitten on niitä, jotka taas haluaa selkeästi kaverata mua sen takia, että niiden mielestä mä oon niin cool ja ne haluis. Ne katsoo mua niin paljon ylöspäin, että mulle tulee siinä kohtaa niin sellainen kiusallinen olo, jos niin paljon katsoo mua ylöspäin, koska mä haluan olla tasavertaiset sen kanssa, joka se on fine, mutta jos jompikumpi pistetään tälleen korkeammalle, niin silloin mulle tulee semmoinen kiusaantunut olo ja mä lähden siitä aika nopeasti pois. Tubekonit on aina ollut semmoinen paikka, missä mä oon ihan täysillä elän. Se on semmoinen paikka, missä mä saan olla vapaasti sellainen vaikuttaja, mikä mä aina oon halunnut olla. Mä nautin ihan hirveästi olla siellä lavalla ja mä nautin hirveästi siitä, kun mä puhun ja mä näen katsomossa niitä, joiden kanssa silmät kiiluu ja ne kuuntelee sitä, mitä mä oon sanomassa. Ja mä näen fyysisesti ne katsojat, enkä vaan puhu kameralle. Tässä kohtaa mä en yhtään tiedä, kuka katsoo tätä videota. Huomaa vaan, että on kyllä ajoissa muututtu, mutta silti mulla on semmonen fiilis, että mä vähän pidättelen itteni kehittymästä jollain. Ja mä en ole ihan varma millä. Mutta se pistää mut ajattelemaan just sitä, että onko se just se, kun mä vähättelen itteeni niin paljon, niin sitten kukaan ei ota mua tosissaan. Ja tää pistää mut takaisin siihen, että kun mua ei oteta tosissaan, niin se on se sama fiilis, kun mua pidetään tyhmänä tai huonompana kuin muut. Joten vaikka toi kuulosti siltä, että me mentiin tosi paljon aiheesta pois, niin se kuitenkin liittyy tähän aiheeseen. Mutta mä vaan ajattelen sen tosi pitkälle. Tässä mä yritän nyt sitten tuoda enemmän itteni esille. Mä yritän olla enemmän aito, vaikka mä oon nyt viime aikoina kamppailut tosi paljon sitä, että miten mä voin olla enemmän aito, kun mä en kuitenkaan halua jakaa liikaa esimerkiksi mun parisuhteesta, koska jotain rajaa. Niin sitten tulee semmonen, että jos te ette tiedäkään jotain, niin onko mä täysin aito? No ei. Se, että mä oon aito, niin ei tarkoita, että mun pitää jakaa ihan kaikki. Mutta just tämmönen video on semmonen, mitä mä ajattelin, että tarvitaan. Mutta oikeasti mä en oo ihan varma, että kattooks tätä kukaan, koska
Viimeksi kun mä puhuin tämmöisestä raskaammasta aiheesta, niin mä vaan menetin seuraajia, koska mä en ollut se kanava, mitä ne seuras, joka on semmonen piristävä kanava. Mut eihän tää video oo semmonen, mistä tulee surullinen olo, vaan päinvastoin minä olen ihminen, sinä olet ihminen. Ja tämmöisiä ongelmia on varmasti ihan sairaan monella muullakin, joka siellä katsoo tätä videota. Ei ehkä ihan niinku samoissa asioissa, esimerkiksi videoeditoinnin pystyy laittamaan vaikka se on piirtäminen, sä tykkäät piirtää tosi paljon, niin blää. Ja sama tarina sit siitä sun piirtämisestä. Ja mä oon aina ajatellut, että tämmöisiä isompia videoita pitäisi suunnitella tosi paljon etukäteen, niin kuin näitte noin mun muistiinpanot, niin mä tässä yhdessä kohtaa vaan laitoin ton puhelimen pois ja blää, tähän vaan suoraan kaikki, mikä tulee päähän. Ensin pitää tunnustella itsensä, että mikä on vikana, miksi on huonompi olla, ja sit kun sä tiedät, mikä sen sun huonon olon aiheuttaa, niin sit sä vasta pystyt korjaamaan sen. Niin nyt mä tiedän, että mun itsetunto ei ole parhaimmillaan, ja tosi moni on tullut laittaa mulle viestiä aina siitä, että kuinka mulla on niin hyvä itsetunto, ja miten ne vois kehittää sen omaa itsetuntoa. Niin jos sä oot laittanut semmosen kyselyn johonkin näistä mun jutuista, mä en oo vastannut, se johtuu siitä, että mä oon vaan silleen, nyt mun pitäisi esittää sitä, että mulla olisi hyvä itsetunto, että mä voisin antaa hyviä vinkkejä näille, että ne sais semmoisen motivaatioboostin, koska tietenkin mä haluan, että teillä on hyvä itsetunto. Mutta ehkä se auttaa tietämään, että ei tarvi olla hyvä itsetunto, että sä pystyt saavuttamaan asioita. Niin kuin esim. Mä oon päässyt näin pitkälle sillä, että mun itsetunto on mennyt koko ajan alaspäin. Ja mä voisin tehdä ihan erikseen kaikista noista aiheista, mitä mä niin kuin luettelin alussa. Niin erilliset videot. Tää on vaan semmonen niin kuin, kaikki, mitä mun ajatuksissa on videolle. Jos olette kattonut Markiplieria, niin hän inspiroi mua ihan super paljon. Ja mä haluaisin todella paljon oppia puhumaan yhtä hyvin kuin hän. Mulla on semmoinen fiilis, että mä voisin lopettaa tämän videon tähän, mutta mulla oli niitä kysymyksiä, mitä mä kysyin teiltä. Tästä tulee varmaan ihan jäätävän pitkä video. Mikä on se syy, miksi ajattelet näiden ominaisuuksien liittyvän tyhmyyteen? Kai mä nyt sen selitin silleen, että ymmärsitte sen, mutta pointtina on kai se, että niin joku voi saada susta väärää kuvaa, koska ne ei välttämättä tiedä, miltä se tuntuu. Eli sussa ei ole mitään vikaa, sun pitää silloin vaan informoida siitä. Mä oon tavannut semmosia ihmisiä, jotka ei yhtään, siis mun piti, se oli tosi outo tilanne niin kuin selittää sitä, miltä tuntuu, kun ei opi niin nopeasti. Koska se on varmasti tosi vaikea ajatella. Siellä oli joku ihana kysy, että miten voisi auttaa kaveria, jos niin kuin ei tiedä tästä. Niin ihana, katsoit tämän videon, niin se auttaa jo paljon. Ja annat ymmärrystä, että se ei ole niin kuin huono ihminen tai laiska ihminen tai että se tekisi sitä tahalleen huonosti tai että se olisi jotenkin synnynnäisesti tyhmä tai huonompi kuin muut. Se menee yleensä silleen, että kaikilla ihmisillä on se oma osaamisalueensa. You are not failing if you are learning. Tää on auttanut mua. Toivottavasti se auttaa jotain teistä myös. Mielestäni kukaan ei ole tyhmä, vaan eri tavalla ajatteleva. Yritän niin kuin laajentaa sun ajatuksia silleen, että sä ymmärrät muidenkin ajatuksia silleen. Mikä on sun mielipide yksinäisyydestä ja kiusaamisesta ulkopuolelle jättämisestä? Kiusaamisesta mä en ehkä puhunut niin paljon, koska mä en koe, että mua olisi nyt niin... Ehkä se on enemmänkin, että mä osasin tosi hyvin niin kuin ignorata sen kiusaamisen, koska se oli enemmän semmoista selän takana puhumista. Niin sit mä vaan niin kuin menin kotiin ja tein videoita itekseni. Tietyt kaverit, joiden kanssa mä olin, ja mä olin ihan onnellinen niiden kanssa. Mutta mä en valehtelisi, jos mä sanoisin, että se ei olisi harmittanut mua, koska mä oon itkenyt nyt jälkeenpäin paljon enemmän siitä, että mä en ollut ikinä missään porukoissa. Tai jos mä näen jossain kadulla lapsia, jotka menee porukassa koulusta poispäin tai jotain, tai hengailee jossain, niin mua alkaa itkettää se, että mulla ei ikinä ollut tuommoista, enkä mä tuu ikinä saamaankaan sitä takaisin, koska mä en tuu ikinä ole enää sen ikäinen. Mutta mä oon vahvasti sitä mieltä, että ne, jotka kiusaa, niin ne ei välttämättä huomaa sitä, että ne kiusaa. Ja jos ne kiusaa silleen ihan, että ne tiedostaa sen, niin sano niille, että toi ei ollut muuten kivasti sanottu, tai toi ei ollut oikeastaan kivasti tehty. Ja jos se on vieläkin silleen, että joo, se oli tarkoituskin olla, niin se on noloa. Koska se ei ole niinku sun vika. Sun ei tarvi häpeillä ittees sen takia, että joku on tyhmä. Info ihmisille, jos ne tekee jotain, minkä kanssa sä et ole okei.
ja huomaa itsessäs ne ja korjaa ne. Käy pyytämässä anteeksi tai kysymässä, että jäikö sulle jotain pahaa. Rankkoi aiheita, mutta mitkä saa sut unohtamaan ne ja tsemppaamaan itsesi niiden ylipääsystä. Mä just kirjoittelen itselleni näitä ja selvennän niitä mun ajatuksia. Ja sit sä tiedostat itsellesi, että kaikki nää, että sä oot ihan tosi hyvä ihminen ilman, että sun täytyy olla täydellinen. Jos joku epäilee sua, niin sun pitää näyttää sille, että se on väärässä. Ja vähän niin kuin kostat sille sen, että se ei uskonut suhun onnistumalla. Se on ollut semmonen, mikä on mulle tullut tosi vahvasti silloin, kun mua kiusattiin koulussa ja kun mä tein videoita. Mä tiesin, että ne ei ollut siinä kohtaa vielä kovin hyviä, mutta kuule, kun mä teen näitä ja mä vaan teen näitä, niin mä tuun kehittyä niin paljon ja mä tuun onnistumaan näissä. Ja mulla ei edes ollut ihan kunnolla mielessä sitä, ei mulla vieläkään mielessä kunnolla sitä, että mitä mä tällä edes loppupelissä tavoittelen, mutta mä tuun ikuisesti tavoittelemaan sitä. Mä tuun niin monta kertaa onnistumaan. Ja mä tiedän, että mä oon jo nyt jotenkin onnistunut monessa asiassa ilman kenenkään apua, joten siitä pitää olla ylpeä. Otat sun elämän omiin käteen, koska sä oot sun kanssas koko sun elämän. Mutta hei, kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja sori kun tästä tuli näin pitkä, mutta mulle tuli semmonen olo, että mun oli tarve tehdä tämmönen, että te tuntisitte mua paremmin ja aidommin. Kertokaa kommenteissa kuitenkin, mistä te haluaisitte kuulla lisää. Mä tuun Instagramissa todennäköisesti taas kysymään sitten kysymyksiä, joiden avulla mä sitten niitä käsittelen tulevaisuudessa. Niille muutamille, jotka katsoo tämmösen ja se auttaa niitä, niin se on tarpeeksi. Samalla yritän vähän vakuuttaa itteni, että aina ei tarvitse tehdä ehkä niitä kaikista katsotuimpia videoita, että ne on hyviä videoita. Sua voisi kiinnostaa se mun lukiovideo, missä mä sanoin aiemmin, että mä itkin. Ja sitten mun 25 faktaa musta video, siinä sä opit tuntemaan musta semmoiset perustiedot, niin sitten tutustutaan paremmin. Ja jos oot uusi tällä kanavalla, niin tervetuloa ja kiitos tosi paljon kun katsoitte tämän videon loppuun. Tää on mulle varmasti tosi merkittävä video. Ja mä teenkin näitä videoita vähän itselleni myös videoblogina, ajatus. Että mä voisin katsoa taaksepäin, mitä mieltä mä oon ollut asioista. Mut joo, heippa!